Nyt me aloitettiin jo vähän puhun, on kiva kun on lämmintä ja nyt sitten aiheena on tänään, aletaan suunnitella vähän kesää. Eli kesä tulee. Mitäs tehtäisiin kesällä? Onko ideoita? Minkälaisia ajatuksia, Tao, sulla on? Onko sulla jo kesäsuunnitelmia? Kesällä jo ajattelin meni Lappiin. Aa, okei. Joo. Mitä siellä? Mihin Niin, sä mitä, haluat mennä? joo, mitä siellä kaverini kutsui minut hänen kultaa tilalle. Mille? Aa, jos sä menet kaivamaan kultaa. Joo. Ja Okei, tai huuhtomaan. En tiedä, mutta en halua mennä Kiinaan varmasti niin kuuma talvella. Ei kesällä kannattaa olla Suomessa, koska itylinen muissa paikoissa on liian kuuma. Joo. Tällä hetkellä ainakin varmaan Aasian maissa on yli 40 monessa. Niin. Paljonko Kiinassa on tällä hetkellä? 30 varmasti, joo. Niin, no sekin on ihan kyllä paljon. Mulle riittää ihan tämä 20, on jo tosi kuuma. Joo. Joo, okei. Okay. Ai sä menet huuhtomaan kultaa sinne. Sitten susta tulee tosi rikas nainen. Niin. Joo. En Sillä iso. Kuinka sä jaksat kantaa sen ison 10 jaksa. kilogramman kullan kotiin? En jaksa mitään. Minä vain siellä katsomaan ympäristöä ja kirjoittaa ehkä. Mutta kaveri, Niin. hän kaivaa sen. Joo. Kaivaa kultaa. Se on vain semmoinen rauhoittava ja meditoiva semmoinen toiminta tarkoituksena olla sen luonnossa ja hiljaisuus, Joo. joo, Joo. jotakin tekemistä. Joo. Mutta mihin aikaan kesällä sä ajattelet mennä Lappiin? Heinäkuun puoliväliin. Joo, sit voi olla, että ei ole enää hyttysiä niin paljon. Eikö? Okei. Koska no, se vähän vaihtelee, se riippuu vuodesta, mutta kannattaa vähän kysellä, että mikä on hyttystilanne, koska se ei todellakaan ole rentouttavaa, jos on miljoona hyttystä sinun kanssa huuhtomassa kultaa. Mutta kevään aika, se muuta vuosi, 5 vuotta sitten siellä Lapissa, ja Niin. siellä on harsu kaikki nämä valmiina vaatteet. Mutta täällä Niin. ihan mukille riittää, jos on se vain, Joo. jos on se perunoita, voin poimia ja kaivaa perunoita. Kuitenkin jotakin uudista tekemistä jo. Niin, joo. Mun tytär oli viime kesänä, mun mielestä hän oli heinäkuussa. He vaelsivat Lapissa ja sitten he meni Norjan ja Ruotsin puolelle. Siellä oli jotain semmoisia, mitä hän oli jotakin sinisiä kauniita järviä, mihin he menivät. Niin hän sanoi, että heillä oli tosi paljon onnea, koska se viime kesä ei ollut paljon hyttysiä siellä. Että Joo. oli hyvä mennä. Mutta onko meillä kurssi heinäkuussa tai kesällä? No, en mä ole miettinyt sitä vielä niin tarkasti. Kyllä meillä joka vuosi ainakin jotakin on ollut. Et kyllä en mä muista moneen vuoteen, että me oltaisiin pidetty ihan ainakaan koko kuukautta taukoa. Et Okei, täytyy okay. katsoa, että ehkä se vähän vaihtelee, että kuinka paljon tunteja on, mutta 1-2 tuntia on yleensä ollut kesälläkin. Mutta sitten täytyy katsoa, miltä näyttää. Mä luulen, että monet meidän opiskelijatkin on kesällä lomalla, niin voi olla sellainen tilanne, että ihmiset haluavat olla rannalla. Joo, rannalla opiskella. Niin, ja sehän ei, jos verkossa opiskelee, niin voi olla ihan missä vaan. Joo. Joo. Sokheng, mitäs sä ajattelet? Mitä sä meinaat tehdä kesällä? Joo, tänä kesänä me matkustamme mun kotimaassani Kambodžaan.
koska olen muuttanut Suomeen melkein 4 vuotta. En koskaan kaavinut mun kotimaassani on pitkä aika. Olen kaipannut mun meidän vanhempia ja enittäin on ruokaa. Joo. Joo, olen kaivannut vanhempia. Laitetaan se ensin, vanhempia Joo, ja vanhempia. ruokaa. Joo. No sehän on ihanaa, jos sä voit matkustaa kotimaahan kesällä. Et onko sulla loma? Pääset sä? Joo, kyllä, koska Joo. mun mies, hänellä on yksi kuukauden loma ja myös, että loman jälkeen minä alkaa uuden opiskelua ammatti. Uudet opinnot. Alkaako ne elokuussa? Joo, on totta. Joo, niin että siinä on hyvää aikaa. Se on Joo. varmasti ihana. Eli sä oot muuttanut Suomeen 4 vuotta sitten ja sä et ole käynyt kotimaassa sen jälkeen pitkään aikaan. Joo, se on tosi pitkä aika. Se voi olla, onkohan kaikki muuttunut siellä tällä aikaa. Joo, se on kaikki muutama niin paljon. Joo, enemmän. Joo. Ihan varmasti on erilaisia asioita ja Joo. nykyään jotenkin elämä ja kaikki menee niin paljon nopeammin kuin aikaisemmin, että samat Joo. kaupungit voi olla erilaisia. Toisaalta minun vanhempia haluaisi katsoa minun tuttu, koska hän on syntynyt Suomessa. Hän ei koskaan katsoa kasvotain. Joo. Joo. Ja eikö sun tytär onko hän 3 vuotta vai? Joo, hän on 3 vuotta. Joo. Niin, että jos on pieni tyttö, niin sitten hän jo muistaa isovanhemmat ehkä sitten, jos hän näkee nyt. Että jos olisi ihan pieni vauva, niin sitten ei ehkä muistaisi, mutta ehkä kolme, Joo. neljävuotias voi jo muistaa isovanhemmat sitten myöhemmin. Joo. Ajattelen, että eikä hän muista isovanhempia, koska mä aina soita hänelle joka päivä videolla. Joo. Joo. Joo, niin sitten tietenkin joo, se on hyvä nykyaikana voi soittaa videopuheluita ja myös vanhemmat ihmiset käyttää niitä, niin se voi olla, että isovanhemmat ovat ihan läheisiä, vaikka ei ole fyysisesti tässä. Joo. Mutta ei se silti ole sama. Sitten kun sä olet fyysisesti, niin se on ihana. Joo, kyllä. Okei, hyvä. Joo, Selin, se tervetuloa mukaan. Kiitos, moi. Mitäs kuuluu? Kiva kuulua. Entäs tulle? Joo, täällä on kesä tullut, tai ainakin ehkä me hypättiin sen kevään yli ja sitten nyt on jo tosi lämmintä, niin tänään puhutaan vähän kesästä. Onko sulla kesäsuunnitelmia, mitä sä teet? No, minulla ei ole erikoisia suunnitelmia. Valitettavasti ennen me aina lähdettiin lomalle joka kesä, joko heinäkuussa tai sitten elokuussa mentiin lomalle, mutta nyt valitettavasti se vaatii paljon varaa. Eli täytyy säästää paljon rahaa päästäkseen lomailemaan ja nyt valitettavasti ei ole sellaista mahdollisuutta, mutta tänä kesänä ainakin mun suomalainen kaveri voi tulla käymään Istanbulissa. No niin. Toivottavasti joo, se voi Sehän tulla olisi hyvä. perheineen, mutta Joo. katsotaan, kun
sen vaimo on, no ne odottavat nyt toista vauvaa, mutta katsotaan, pääsetkö ne tulemaan. Mutta jos ne tulevat, niin me kierrätään kaupunkia ja toivottavasti ne tulevat myös kylään meille. Ja kokeillaan perinteisiä turkkilaisia ruokia yhdessä. Joo. Niin, ja sellaisia. No niin, mahtavaa. Eli teille ehkä, jos ette itse voi lähteä, niin sitten teille voi tulla. Että se on Joo, hyvä aivan. vaihtoehto sekin. Ja se on ehkä, no joo, en tiedä, onko se, mutta on se nykyään varmasti paljon halvempi vaihtoehto kuin sitten ostaa lentolippuja. Että Joo. kyllä, joo, okei. Mä vähän tyhjennän tästä välillä ja Tuha, onko sulla jotain kesäsuunnitelmia? Nyt ei ole, koska mun lapsi vielä on koulussa. Mutta ehkä kesäkuussa menemme Iraniin. Joo, koska pitkästä aikaa mä en nähnyt mun äiti. Joo, ja ehkä menemme hänen kanssa Irakiin tai emme tiedä vielä. Joo. Kesällä on mahdollista. Sä olet myös vapaana sitten kesällä. Joo, Joo. koska elokuussa olen alkaa ammattikoulu, koska joo, nyt mä olen äitiyspäivä. Joo. Ja Kyllä. katsotaan, joo, mitä vielä. Joo. Joo. Eli lapsi on koulussa ja sitten, milloin sä olet viimeksi käynyt kotimaassa? En mä käy koskaan. Ei kertaakaan. Joo. Okei, sen jälkeen kun sä muutit, joo. No sitten se on kyllä, ja ilmeisesti lapsi myös. Onko sama tilanne? Joo, aina. Joo, sama. No niin, joo. Joo. Sitten matka on edessä. Hyvä. Okei, entäs Mila, sä tulit just. Joo, Tervetuloa. moi. Moi. Joo, Joo. iltaa. Hyvää iltaa, Päijä. Hyvää iltaa. Kiitos. Joo, me puhutaan jo vähän kesäsuunnitelmista. Onko sulla Oh yeah, okei. ideoita, mitä sä aiot tehdä kesällä? Joo, kesällä, joo. Joo, meillä on suunnitelma. Me menemme Yhdysvalloissa taas. Joo, Miamiin tai New Yorkiin. Joo. Ja New Yorkiin. Joo. Meettekö te alkukesästä vai loppukesästä? Heinäkuussa. Joo. Keskellä, eikö? Joo. Niin. No, en mä tiedä. Tämä on ehkä heinäkuu on jo sellainen, olisiko se, no ehkä se ei ole loppukesä vielä, mutta mutta Joo. joo, voi se olla keskellä. Se on se tavallinen Joo. lomakuukausi meillä Joo, koska useimmissa paikoissa. ei mitään. Useimmissa paikoissa on loma heinäkuussa. Onko sulla, onko Joo, teillä, joo. onko sun työpaikka suljettu heinäkuussa? Joo, ja kesällä. Aa, koko kesän. Joo, Joo. okei. Joo. Eli sitten se on hyvä aika lähteä käymään. Tuonne Joo. Yhdysvaltoihin on kyllä niin pitkä lentomatka. Kuinka monta Joo. tuntia sinne lentää? Onko 14 tai Joo, enemmän? Joo. joo. Mä en joo, muista Joo, ne ajattelen, että se oikein. on hirveän pitkä matka. Joo, ensimmäinen, kun kävimme Los Angeles, me ensimmäinen me lennään Lontossa. Joo, eli mikä siellä Lontoossa on, kun toinen lentokone laskeutuu ja sitten toinen nousee, niin mikä se on se, mitä siellä tapahtuu siellä Lontoossa? Vaihtamme
Vaihto. lentokoneella. Joo. Joo, vaihto. Joo, Joo. se on vaihto. Eli siellä on vaihto. Yksi vaihto, kaksi vaihtoa voi olla. Yksi tai Joo. monta vaihtoa. Joo. Joo. Kyllä, okei. Joo, mahtavaa. Mutta nyt mä tarkistan mun application. Okei. Joo. Täytyykö joka kerta hakea? Joo, koska mun ensimmäinen visum on Mm. loppu. Joo. Joo. Nyt mä uudin man, renew. Uudistaa niin Uudin kuin uusia ja se. uusi. Tai hakea uusi viisumi. Molemmat sopii. Eli eka viisumi on loppu ja täytyy Joo. hakea uusi. Joo. Joo, okei. No, Remi ja tervetuloa mukaan. Kiitos. Arvaatko, mistä puhutaan? Olen matkustaa. En ole saapunut tämän. Okei, eli sä kuuntelet. Vain Okei, kuuntelen. Joo. joo, selvä juttu, selvä juttu. Eli olen matkalla. Matkalla. Joo, kyllä. Mulla on tässä nyt, tässä on vähän tällaisia ehkä fraseologiaa myös, että mä laitoin tähän, mitäs tehtäis kesällä. Tässä voisi olla myöskin mitäs, tai sitten täällä voisi olla myös mitäs tehtäisiin. Ja tämä on ehkä sellainen, että jos me yhdessä suunnittelemme jotakin kesäksi, niin mä voisin kysyä, että no mitäs me tehtäis kesällä. Mutta nyt kun te kerroitte teidän omista suunnitelmista, niin tämä fraasi ei siihen niin sovi. Mutta jos kysyt kaverilta, mitä me voisimme yhdessä tehdä, niin sä voit sanoa, että mitä tehtäis tai mitä tehtäisiin kesällä. Ja mennäänkö yhdessä vaikka retkelle tai Lappiin tai matkalle tai mitä sitten suunnitellaan? Tulisiko tästä jotain kysyttävää tai mennäänkö eteenpäin? Nämä on nyt ehkä tällaisia kysymyksiä, niin voidaan tehdä semmoinen pieni kyselykierros. Nyt ajatellaan, että me ollaan samassa tilassa. Nyt oikeasti olemme täällä internetissä ja vähän eri kaupungeissa, mutta se ei haittaa. Kuvitellaan, että me ollaan nyt yhdessä jossakin. Ja tämä ehdotus tarkoittaa sitä, että mulla on idea ja mä haluan tehdä sun kanssa jotakin. Niin mä kysyn vaikka ekaksi. Blokkaat sä? Onko Tao? Joo, kyllä, minä kirjoitan blogia joka päivä. Joo, niin mä vähän ajattelenkin, että sä blokkaat ja vlokkaatko myös? Blokkaat, sä. Videoblogi. Joo. Mä luulen, että sä vlokkaat myös, koska sulla on myös. Mitä se tarkoittaa blokkaat? En tiedä, mutta blokkia. Onko se blogi? Minä kirjoitan Joo, blogia. joo. Eli toi on vaan kirjoittaa. Eli Joo. jos sä blokkaat, niin sä kirjoitat blogia. Mutta sitten jos sä teet myös videoblogia, että se voi olla vaikka YouTube-kanava, niin Okei. onko sulla sellainen? Blokkaatko sä? Sä tytön tekee muun puolesta. Okei, joo. 50% ehkä. Ei minä jaksaa sietää, mutta jaksaa kirjoittaa. Joo. Joo, mutta mä en oikein tiedä, jos tekee postauksia, niin kuin videopostauksia Instagramissa, niin ehkä sekin voi olla eräänlainen vlogkaustapa. En ehkä enemmän normaalisti puhutaan, että se on niin kuin videoblogi. Se voi olla vaikka YouTubessa tai jossakin, mutta mä ajattelen, että sä teet vähän. Joo. Ainakin sä blokkaat. Joo. Tao, kysy
Sockhengiltä jotakin. Käytkö sä teatterissa? Kauda vain. Joo, kauda vain teatterissa. Tistaina. Voi sanoa. Voi sanoa, mutta se on ehkä sitten kun kysytään, otas vähän niin kuin tällä tavalla, että mennäänkö jonnekin, niin silloin ehkä sopii paremmin, että mennään tai lähetään tai käydään vaan. Et tässä sä voit kyllä ihan sanoa, että joo, käyn. Niin se sopii ehkä tähän kysymykseen paremmin. Mutta joo. Tanssit sä, mennäänkö me tanssimaan tai käyt sä teatterissa, mennäänkö teatteriin, niin sitten joo, mennään vaan. Siihen se sopii hyvin. Joo, hyvä, okei. Sokhen kysy Seliniltä jotakin. Joo, kanssa salilla. En käy salilla. Mutta käydäänkö yhdessä? Lähdetkö Selinin kanssa salille Istanbuliin? Mahdollista. Miksi ei? Joo, ja tässä sä voisit sanoa, että mennään vaan. Siihen se sopisi. Joo, siihen kysymykseen. Hyvä, okei. Joo, no Selin kysy jotakin, kysy Tuhalta. Tykkäätkö uida? Mennäänkö uimaan yhdessä? Mä en tykkää uimassa, koska se on vaikea minulle. En osaa, joo. Ei mennä. Joo. Joo. Okei, hyvä. Tuha, kysy Remialta. Anteeksi, ei kysytä Remialta. Remia oli siellä matkalla bussissa ehkä. Joo. Kysy Milalta. Teet sä usein ruokaa? Hyvä kysymys. Mä en tee usein ruokaa. Joo, etkö tykkää? Mä tukkaan, mutta mihin en halua. Soin paljon. Joo, Ja se sitten on. mä en tee, joo, en Joo. usein. Joo, ei niin usein. Joo. Ei, joo. Joo. Salatia ja keitto on, joo, se Joo. aina. Joo. Joo, sopii. Aina se, Sopii joo. diettiin. Joo. Joo, okei. Tässä tosiaan, kun tämä on tällainen, tai tämä ei oikeastaan ole vielä ehdotus tämä, mutta sitten jos me kysytään, että no mennäänkö tanssimaan, tai jos täällä on luet sä kirjoja ja lähetkö mun kanssa kirjastoon, käyt sä uimassa, mennäänkö uimaan, niin sitten se on se tavallaan se ehdotus siellä. Eli käyt sä salilla, mennäänkö salille tällä tavalla. Tossa onkin, toi täytyy korjata, onks sul drone, pitäisi lukea. Haluatko kysyä jotakin näistä? Onko nämä selviä? Ymmärrätkö kysymykset, jos joku kysyy sinulta? Mennäänkö teatteriin tai mennäänkö uimaan? Tao, laulat sä paljon? Osaa laulaa. Tai osaa tietysti, kuka tahansa osaisin. Mutta ei ole kokeillut. Ääni Joo. on varmasti kauheata. Joo, eli me voidaan sitten, Tokkaan. Tao, mennäänkö yhdessä laulamattomien kuoroon? Mennäänkö yhteensä? Joo, voi, jos voin kokeilla. Joo.
Laulama tummin kuoro. Niin, se on sellaisille, jotka ei osaa laulaa hyvin. Okei. Mä voisin tulla sun kanssa, koska mä en osaa laulaa hyvin, niin mä voisin mennä laulamattomien kuoroon. No, Sokheng, otat sä aurinkoa yleensä? Joo. Joo, mennäänkö ottaan aurinkoa? Joo, mennään. Mennään vaan. Siihen se sopii. Mennään vaan. Mennään vaan. Joo. Mennäänkö ottaan aurinkoa? Aurinkoa. Mä kirjoitan tähän nyt ihan tarkoituksella puhekielellä. Eli mennäänkö ottaan aurinkoa? Menemmekö me ottamaan aurinkoa? Olisi puhe- tai kirjakielellä. Mennäänkö ottaan aurinkoa? Joo, mennään vaan. Se sopii tähän. Putsataas tämä ja... no mennäänkö kahville? Sopiiko teille? Lähetäänkö kahville? Juotko kahvia? Mennään. Mä en joo. Mä en Joo. joo. Mennään, mennään vaan. Mennään vaan. Mitä tämä tarkoittaa, tämä vaan tässä? Miksi mä sanon, että mennään vaan? Onko tämä on kohteliasti, että please or like No vähän joo, joo. joo. Joo, se sopii. Se on sellainen ystävällinen, Joo. pehmeä tapa sanoa. Joo, mennään vaan kahville. Yeah, like Mila, please go. niin, Joo. no joo. Ehdota Mila Taolle jotakin mukavaa. Mitä me voitaisiin tehdä? Ehdota Taolle. Mitä teet? Joku idea, mitä voisit tehdä yhdessä Taon kanssa. O oh, minä. Joo. Okei. Tau. Haluatko mennä kaupassa mun kanssa? Kaupaan mun kanssa. Mennään vaan. Kiitos. Mä odotan sen. Joo. Onko Mielellään. se mielelläni? Joo, mennään vaan. Mä lähden. Mielelläni. Mä tuun mielelläni. Mä tuun mielelläni. Tao, ehdota Selinille jotakin. Selli, puhuttakas tai puhuttaa suomea tai keskustellaanko kunnolla suomeksi? Joo, keskustellaan vaan. Joo, Sopii mulle. mitä se kunnolla keskusteleminen on? Tätä tarkoittaa oikeasti puhua paljon ja... Ah, joo, niin että käytätte oikeasti paljon aikaa, ei mitään 5 minuutin nopea chitsät, vaan oikein nopea, jotain niin kuin kunnon keskustelu. Joo, keskustellaan vaan. Selin, ehdota Sokhengille jotakin. No mennäänkö ajamaan polkupyörällä ja sitten piknikillä? Mene vaan mikä on vuorailemaan ja Joo. sitten piknikille. Joo. Mennään vaan piknikille ja pyöräilemään. Joo, Joo. se oli hyvä idea. Sokhen kysy Duhalta, taikka ehdota Duhalle jotakin. Kuntoillaan uudessa. Joo, Mene konttiella on vaan. Joo, se sopii sulle. Kuntoillaan vaan. Haluatko Mutta kysyä, Duha? joo, mulla on erilainen kysymys. Jos mä sanoin
Minna vaan, voiko sanoa, että minkä vaan tai en voi? Voit sä sanoa, jos sä itse et osallistu. Eli jos esimerkiksi vaikka sun lapsi kysyy sulta, että saanko mä mennä vaikka R-kioskille, Okei. niin ja sit hän on kaverin kanssa, tai saadaanko me mennä, jos on kaksi lasta siinä vaikka menossa, niin sit sä voit sanoa, että menkää vaan. Okei. Mut sit sä et itse mene. Eli se on sitten, se on niinku he. Tai te voitte mennä. Mä kirjoitan tähän nyt, että saadaanko me mennä. Saadaanko me mennä. Niin sit se on niinku te. Eli tämä on te persona. Joo. Duha, sä voit jatkaa vielä. Kysy tai ehdota Milalle jotakin. Okei. Mennäänkö sä uimahallissa? Mennä vaan. Uimahalliin. Uimahallin. Joo, se sopii. Mennään vaan, se sopii. Se on hyvä. Okei, hyvä. Kiitos. Mä tää kuulin oli monta kertaa tämä sana joo. Koulussa. Joo. Joo. Ja tässä tosiaan, jos nämä olisi kirjakielellä, niin tämä olisi luetko sinä kirjoja? Menemmekö me tanssimaan? Et varmaan ole kuullut sillä tavalla, koska ihmiset puhuu lyhyet versiot. Käytkö sinä uimassa? Käytsä uimassa? Niin he käyttää tätä lyhyttä versioa. Käydäänkö uimassa? En ole koskaan kuullut, taikka ehkä koskaan, mutta normaalisti emme kuule, että käymmekö me uimassa. Normaalisti kukaan ei puhu niin. Eli tässä on ne fraasit, mitä varmasti kuulette paljon. No, tässä on esimerkkejä vielä, kysymyksiä ja vastauksia, vähän samoja, mitä te jo teitte. Tuutsä, lähetsä, mennääks, lähetääks. Ja sitten mitä kaikkea sä voit vastata. Sä voit vastata, joo, mä tuun, ootas hetki. Tai voi ei, mä en pääse. Joo, mut milloin sä menet? Mä en ole ihan varma. Mä en pääse, mä en voi tulla koska. Tai sitten mennään vaan, lähdetään vaan niin kuin puhuitte. Miltä nämä näyttää? Saatko idean, mitä tarkoittaa? Tuleeko kysymyksiä? Haluatko kokeilla? Onko tämä tutsa mun kansalinkillä tarkoittaa tulitko? Joo. Ja tulitko? Se tarkoittaa. Miten se menisi? Tuletko? Miten se jatkuu? Tuletko sinä? Linkil sinä. Mun kanssa. Mikä se mun? Linkillä mun kanssa. Tonkin voi laittaa pitkän version minun kanssa. Minun, okay. Lenkille, voisi sanoa. Tämä olisi kirjakielellä tämä sama. Tuletko sinä minun kanssa? Minun kanssani vielä siellä voisi olla. Tuletko sinä minun kanssani lenkille? Eikö ole kauhean pitkä ja vaikea? Joo. Tuutsä mun kanssa lenkille? Tuleeko ja muita? Sitten lähitsä mun kanssa päivin. Joo. Lähdikö sinä minun kanssa kahville? Joo, lähdetkö sinä minun kanssani kahville olisi toi. Lähetsä munkaa. Tämä voisi olla vielä lähetsä munkaa. Lähetsä munkaa kahville. Tuleeko muita? Kun
katsot näitä, niin saatko heti idean, mitä puhuja haluaa kysyä? Kumpi teidän mielestä on helpompi, tämä pitkä kirjakielen versio vai lyhyt puhekielen versio? Kumpi on sulle helpompi? Mielestäni, että pitkä sana. Joo, kirjakieli. Koska opiskelemme sitä koulussa aina. Okei, joo. Eli se pitkä kirjakielen versio korvalle on helpompi. Joo. Mitäs Sokheng, oletko samaa mieltä? Joo, se on totta. Koska kun aivo toimii, muistaa vain kirjakieli, mutta kun puhuu joka päivä, eikä puhekieli on nopeampi kuin kirjakieli. Joo. Suomalaiset on tosi laiskoja puhujia, että jos on hirveän pitkä lause, niin normaalisti siellä aina sanat lyhenee aika paljon. Joo. Mitäs Selin ajattelet? Alussa ehkä kirjakieli sujui helpommin, mutta nyt kun mä oon tottunut puhekielen enemmän, kun mä oon katsonut paljon vlogeja ja podcasteja, niin se puhekieli nyt Joo. kuulostaa helpommalta. Joo. Joo, se riippuu niin paljon siitä historiasta, että mitä sä olet kielellä tehnyt. Et jos paljon puhut ihmisten kanssa, niin silloin varmasti puhekieli on helpompi, mutta sitten jos opiskelet kirjakieltä, niin totta kai se on helpompi. Mutta ihmiset puhuu ja käyttää puhekieltä, kun puhutaan. Mitäs Tao? Sä teet paljon myös työtä kielen kanssa. Joo, minä luin paljon ja enemmän tekemässä tämän kirjallisen kieli kanssa, mutta minä puhun liian vähän. Minä harvoin se ihan konkreettisesti keskustella ihmisten kanssa. Se oli Okinawani pitää harjoitella puhekieltä. Joo, kumpi pystyt sä kuitenkin tunnistamaan, mitä muuta, tarkoittaa? joo. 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 Mutta tuntuu Joo. vaikeaa, kun minä en ole harjoitellut sitä. Niin. Joo, se on, sitä pitäisi vaan puhua niin tosi, tosi paljon. Ja just toi on varmasti hyvä idea, että Selin, sä katsot paljon vlogeja ja seuraat videoita, niin ihmiset puhuu siellä puhekieltä, koska mä en tiedä mitään tilannetta elämässäni, missä mä käyttäisin kirjakieltä, jos mä puhun. Mutta jos mä kirjoitan, niin sitten mä käytän kirjakieltä. Et se on niin se menee. Tässä on ihan nämä tavalliset sanat, niin on paljon variaatiota. Oletteko te kuulleet tällaisia erilaisia versioita? Minä, mä, mie. Joo, mä kuulin. Joo, sä olet semmoisella alueella, niin onks Mila sun alueella mie ja sie? Joo, mä kuulin opettajat puhuvat Joo. tämä puhekieli opiskelijat. Opiskelijat myös. Joo, lapset joo. Joo. Mutta sillä on yksi opiskelija, eikä hän ei ymmärrä hyvin tämä puhekieli. Siksi hän kuulokaveri, että voisitko puhua kirjakieli. Niin, ja se voi olla, että jos ne on lapsia, niin ne eivät tiedä, mikä se kirjakieli Joo. on. Eivät ole koskaan, Joo. varsinkin jos eivät ole vielä tai eivät osaa lukea vielä. Niin Joo. mikä se on? Opeta minulle, en tiedä. Joo. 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 Nämä voi olla ehkä vaikeampi tunnistaa. Mä luulen, että nämä minä, sinä, hän, ne on ehkä semmoisia, mitä sä kuulet niin paljon, että tunnistat hyvin, mutta tää, toi, se, nää, noi, ne, niin myös tässä on ensin on
se, mikä se on kirjakielellä ja sitten täällä on puhekielellä. Siinä on muutama esimerkki. Ja tuossa on vielä muutama sellainen sana, miten ne sanat lyhenee, kun me puhutaan. Eli jos mä ehdotan sulle, että hei, lähetäks kahville, mennäänkö kahville, niin sä voit vastata, joo, mä tulisin, mut kun, eli mutta kun mulla on työt vielä kesken, mä en voi tulla. Niin tässä on muutama esimerkki, miten ne sanat lyhenee. Mennäänpä vähän eteenpäin. No, täällä on muutama esimerkki vielä. No, otetaan tästä yksi esimerkki vielä. Me puhuttiin äsken, että mitä tehdään tai mitä tehtäisiin kesällä. Niin nyt on torstai ja on lämmin viikonloppu tulossa, niin mitäs tehdään viikonloppuna? Nyt ajattelemme me tässä yhdessä. Mitäs me tehtäis viikonloppuna? Mä haluan tehdä jotain sinun kanssa yhdessä. Mitä voidaan tehdä? Mitä me tehdään? Onko taolla idea? Joo, me koottaa puistossa ja keskustellaan suomeksi ja tutustutaan toisemme. Ja Okei. pitää hauskaa. Keskustellaan suomeksi ja pidetään hauskaa. Joo. Mä kirjoitin tähän kokoonnutaan. Sä tarkoitit, että me ollaan yhdessä paikassa. Joo, mitä minä sanon? Kootaan. Kootaan. Tavara. Sekin on ihan oikein sanoa kootaan. Esimerkiksi me kootaan vaikka, mitähän mä voisin koota, mulla on 10 kynää, joo, niin joo. Me kootaan yhdessä kaikki kynät yhteen paikkaan, mutta kokoonnuta, joo. Joo, jos on ihmiset, niin ihmiset, ne kokoontuu yhteen, joo. Jos mut kokoontuu, kokoonnutaa, okei. Okay. Joo, hyvä, okei, okay, joo. Onko Selin sulla ideoita, mitä tehtäisiin viikonloppuna? Joo, mentäisiin rannalle ja syötäisiin jäätelöä. Okei, joo. Sä voit ehkä sanoa nyt tässä tilanteessa, että jos sä ehdotat, enemmän ehdotat, niin sä voit sanoa ihan, että mennään. Koska okei. Okay. jos mä kysyn, että mitä tehtäis, niin sit jos sä vastaat, että mentäis, niin sit sä et ehkä tule mukaan, tai se on vain kuvittelua, mutta nyt konkreettisesti me halutaan Okei. tehdä Okei. jotakin, niin sanoppa vielä, mitä tehtäisiin. Joo, mennään rannalle ja syödään jäätelöä. Syödään jäätelöä. Hyvä, okei, mennään vaan, se sopii hyvin. Mennään rannalle ja syödään jäätelöä. Tunne tuli yksi. Yksi y liika, otetaan se pois tuolla tavalla. Mila, mitä tehtäisiin viikonloppuna? Onko ideoita? Oho, tämä kolme miiminimi. Ihan oma idea voi olla. Okei. Okay. Me mennään matkailu. Mennään matkalle. Mennäänkö me matkalle, New joo. Yorkiin vai mihin? Joo. Se on kallis viikonloppu. Joo. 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 No, vain maaseudulla. Joo, maaseudu. Joo, mennään maaseudulle. Joo, okei. Okay. Sokheng. Esimerkiksi Valkeakoski, koska aju suunnitel suunnitelmia, että haluamme mennä Valkeakoskiin. Joo, mäkin suunnittelen. Mennään yhdessä.
mennään Joo. yhdessä Valkeakoskelle, kun mun isä ja äiti asuu siellä ja mä oikeasti olen Joo. menossa käymään siellä. Joo, Joo. mennään vaan, se sopii. Sokheim. Asuitko Valkeakoski ope? Mun isä ja äiti asuu siellä, mutta mä olen Okei. syntynyt Tampereella ja sitten mä asuin koko lapsuuden Valkeakoskella, että semmoinen Okei. 17-18 vuotta. Joo. Koska tulevaisuudessa mä muutin Valkeakoskelle. Okei. Joo, Joo. se on kaunis pieni paikka. Niin, joo. Ope, asutko vielä Tampereella? Milla vai minä? Sinä. Joo, mä asun Turussa tällä hetkellä. Okei. Joo, Kiva tällä kaupunki. hetkellä, niin. Joo. Mutta mä menen käymään. Mennään Milan kanssa yhdessä käymään Valkeakoskella. Joo, joo. Mä Joo. tapan sen. Joo, kyllä. Joo, no entäs Duha, mitäs tehtäis viikonloppuna? Mielestäni mennään pelataan merenrannalle. Oh. Joo. Mitä me pelataan? En mä tiedä, mä pelasin lasteni kanssa, mutta en tiedä, mitä oitissa teetämme. Niin. Se voisi olla ehkä jotain lentopalloa Joo. tai mikä se on? Lentopallo. Lentopallo ehkä tai Joo. rantapallo. Joo. Mennään vaan. Hyvä idea. Meren rannalla on ihanaa. Joo. Oliks Sokheng, sanoitko jo? Mikä idea? Joo, tämä viikonloppuna kasvatetaan kasvit ja kukkia puutarhalla. Ja sen jälkeen grillataan makkara ja otetaan valokuvia. Joo, hyvä. Joo. Grillataan makkaraa ja otetaan kuvia. Joo. Joo. Ja jos kasvatetaan kukkia, niin tiedätkö ne vaiheet, mitä tehdään? Et ensin kun se on sellainen pieni siemen, niin mitä me tehdään, kun me laitetaan? Tämä ei ole nyt oikea kukka, mutta silloin kun tämä niin kuin syntyy. Joo, kitketään. Ahaa, kitketään. Joo, se on sitten, kun se kasvaa jo ja sitten sinne tulee huonoja Joo. ruohoja. Joo, kitketään. Ruohospoi. Ruohospoi. Joo, mutta se, jos sulla on siemen ja sä laitat sen multaan, niin mitä teet? Istuttaa, onko? Joo, mitä sä sanot? Mitä tehdään? Istutetaan. Joo, me istutetaan vaikka kukkia tai kasveja. Istutetaan. Ensin istutetaan ja sitten kasvatetaan ja sitten myöhemmin kitketään sieltä rikkaruohot pois. Rikkaruoho on se huono. Monet rikkaruohot on kyllä tosi kauniita. Mä olen vähän sellainen, että mä tykkään myöskin rikkaruohoista. Mutta joo. Hyvä. Okei. Onks vielä? Haluuks joku lisätä vielä, mitä me tehtäis viikonloppuna? No, soitetaan karaokea. Soitetaan vaikka, se voisi olla ehkä lauletaan. Joo. Lauletaan myös karaokea. Joo, no jos me soitetaan ja lauletaan, niin tanssitaanko me? Joo. Juotaa. Ai grilletään. Joo, grillataan ja sitten, mikäs vielä? Juotaan. Juodaan mitä? Alkoholia. Alkoholia. Viiniä. Juodaan viiniä, joo. Se on ehkä vähän tylsästi sanottu, jos sanot juodaan alkoholia, koska se ei oikeastaan ole mitään. Mutta juodaan viiniä, juodaan mehua, juodaan vettä. Grillataan makkaraa, lauletaan. Joo, kaikki. Hyvä idea. Nyt on meillä viikonloppusuunnitelma valmis. No, yksi nopea kysymys ennen kuin mennään tuonne seuraavalle sivulle, niin mitä sun ystävät tai naapurit
tekee viikonloppuna? Miten vastaisit? Tiedätkö? Mitä he tekevät? Mutta joo, ne menee käymään mökillään. Ne menee käymään mökillä. Joo. Oliko tämä puhekieltä vai kirjakieltä? Puhekieltä. Joo. Miten sä sanoisit kirjakielellä? He menivät käymään mökillään. Joo. Kumpi kuulostaa sun korvaan paremmalta? Minulle tultuu se, he menevät käymään, mutta jo puhekielellä he menevät käymään mökillä. Joo. Joo. Mun korvaan se kuulostaa ihan hassulta. He menevät käymään mökillä. En koskaan sanoisi niin. Sanoisin, että ne menee käymään mökillä. Joo. Hyvä. Onko muita ideoita? Tiedätkö, mitä lapset, naapurit, ystävät tekee viikonloppuna? Lapset menee mikä on Joo, hoplopiin. Joo, hoppi. Joo, lapset menee hoplopiin. Ja silloin sun ei tarvi miettiä sitä, että onko se kirjakieltä vai puhekieltä, jos sä sanot nimen tai sä sanot, että lapset menee. No, tossakin, jos se olisi kirjakieltä, niin miten sä sanoisit mene? He. Menivät. Joo, niin. Se olisi he menevät, mutta puhekielellä lapset menee tai sitten niin, menee hoplopiin. Joo. Onko vielä ideoita? Mitä lapset, naapurit, kaverit tekee viikonloppuna? Yksi idea vielä. Haluatko Duha sanoa? Mun kaveri, ne meni käymään ravintolaan. Joo, ne menee käymään ravintolassa. Kyllä, joo. Eikö ravintolaan? Ei, koska käydä on aina missä. Käydä Okei. Okay. plus missä. Menee käymään ravintolassa. Ne menee ravintolaan, mutta kun sulla on tässä tämä käydä, niin silloin sun täytyy sanoa ravintolassa. Ne menee käymään ravintolassa. Tai ne menee ravintolaan. Sekin sopii ihan hyvin. Hyvä. Hypätään vielä. Täällä on, meillä ei ole kauhean monta tai kauhean paljon aikaa, mutta otetaanpa tästä vielä. Tämä on viimeinen sivu, niin mikä on teidän mielestä paras tai huonoin tapa viettää kesää? Mikä sun mielestä on hyvä kesä ja mikä on huono kesä? Ehkä aloitatko Selin? Tuleeko nopeasti mieleen jotakin? No ehkä huonoin tapa oli viettää kesää työtä tehdessä siellä. Huone. Okei. Joo. Onko sulla loma kesällä? No jos mä haluan, niin on. Kun mä oon freelancer, niin se riippuu minusta. No, mitä sä keskustelet itsesi kanssa? Mikä on sinun ja sinun päätös yhdessä? No, yleisesti mä otan lomaa kesällä, koska mun miehelläkin on noin 2 kuukautta lomaa, kun se on opettaja. Niin mä haluan olla ainakin sen kanssa kesän aikana viettämässä vapaa-aikaa. Joo. Eli sä ehkä sitten otatko 2 viikkoa, 3 viikkoa, kuukauden? Joo, korkeintaan 2 viikkoa tai 3, Okei, ei enempää. joo. Mutta se riittääkö se sulle, että se on hyvä kesä? Onko se hyvä Joo, tapa?
Joo, mun mielestä on, koska no en tiedä, jos mun ääni nyt kätkee, kun mun kuulokkeet sanoo, että Joo, ehkä pätkäsi juuri vähän, mutta ei haittaa. Sokheng, mikä sun mielestä on paras tapa viettää lomaa, tai jos haluat kertoa, mikä on huonoin, niin voit sanoa. Joo, huono tapa viettää lomaa silloin valitsee väärin vuoden aika. Joo, viettää aika silloin paljon sataa vettä. Se vaikuttaa lomalle huonosti, joo, koska se ei en voi tehdä mitään. Vaan mökillä. Joo, sä kuulostat ihan mun isältä. Okei, joo. Joo, se tapahtuu mulle myös. Ja Joo. toisaalta jo valitsee väärin paikka, että paljon huttusia. Ja sen jälkeen ei ota mukaan huttuvoide. Oho, unohtamatta muisto. Joo, se on unohtumaton muisto. Joo. Eli ei ole hyttys. Olitko sä Lapissa? Ei, koska kun mä kävin Norjassa, mun siskoni vien perheeni ja meitä kävi mökillä Niin. Norjassa ja Joo. mökin lähellä järvien. Joo. Ja paljon hyttysiä. Joo. Joo. Siellä voi Norjassa myös, jos se, oliko se Pohjois-Norjassa? Joo, Joo, niin koska siellä voi olla todella paljon hyttysiä. joo. Joo. Eli valitse ajan tai paikan, tai niin, ajankohdan tai paikan väärin. Joo, jos haluatte muut vielä kertoa, niin mä huomaan, että meillä aika juoksi tosi nopeasti tänään, mutta kuulen mielelläni teidän mielipiteen, että mikä on paras tai huonoin tapa viettää lomaa, niin haluatko kertoa vielä? Onko sulla aikaa? Tekijä tuli ajatusta, onko se kesä niin ihanaa, onko se hyvä ja paha tapa viettää sitä kesää? Hyvä vai olla kesällä? Niin, eli sä tarkoitat, että se ei ole niin kuin hyvä tai huono, vaan se on vaan, me vietetään kesää ja sitten olosuhteet ovat sellaiset. Joo. Mä ajattelen kyllä vähän samalla tavalla kuin sinä, että mulle se on ihan sama, sataako vettä tai missä mä olen, jos on kesä, niin jos on loma. Joo. Haluatko lisätä vielä jotain? Kesä on ihanaa, vain sitten se on neljä, onko se Suomessa kuitenkin kesä, se niin omalaatuista. Ja ei ole kuuma eikä liian, ei ole niin kuuma, se on ihanaa, se on se idyllinen kesä Suomessa. Ei ole liian kuuma eikä kylmä. Mä korjaan yhden sanan vähän, koska sä sanoit omalaatuinen, niin omalaatuinen on vähän sellainen weird, semmoinen vähän outo. Ja sitten erityislaatuinen on niin kuin spesiaali, se on. Mä ajattelen, että sä tarkoitit sitä. Sellainen niin kuin uniikki, erityislaatuinen, uniikki. Erikoinen, onko se oikein sana? Erityinen. Erityinen, okei. Koska sitten se erikoinen olisi taas semmoinen vähän, se ei ole semmoinen outo, mutta se on vähän eri asia. Mutta hirmu hyvät sanat juuri tässä, toi erityislaatuinen, uniikki, erityinen. Ja joo, hyviä sanoja, kiitos. Siellä on vielä Milan, haluatko kertoa vielä, onko sulla aikaa? Joo, kesällä on ihanaa, mutta kun allergi tulee,
se ole huonompi. Allergia. Joo, allergia. Joo. Joo. Ja paras kesällä mulle on, me ollaan lomalla. Eli se loman vietto on paras tapa Joo. viettää kesä. Joo. Eikö täällä ole ketään, joka haluaa olla töissä kesällä? Joo. Joo, okei Allergi se. alkoi. Mulla on. Nyt on tosi paha allergia-aika, Niin. varsinkin kun tulee koivu. Onko sulla koivuallergia vai? Joo. Joo. Niin. Yeah. Tämä on se pahin allergia. Onko sulla hyvät lääkkeet? Joo, mutta se ei eikä not like not, no, no effect. Ei auta. Se ei Joo, ei auta. auta. Joo, joo. Se ei auta Se ei tai auta. sitten se ei vaikuta. Joo. Varsinkin kun aamulla, onko aamulla tai kello 1, kello 2, se on mun neena on vuotta. Onko se aamu yöstä? Niin kuin Joo, yöllä, joo. kello, joo, aamu Joo. yöstä, Ja nenä silmät on vuoto. kyytinä, joo, kurkku on kyytinä, joo, koivua, koivu ja sitten joo. Ja Ja se on. mun ääni on semmoinen, kun mulla on flunssa, mutta minulla ei ole flunssa. Joo, on allergia, joo. Joo, aiheuttaa, joo. Joo, se on, en tiedä onko se tapa viettää kesää Joo. allergiaoireiden kanssa, mutta joo, se on, voi sanoa varjopuoli, Shadows of Summer, se on niin kuin Joo. varjopuoli. Hyvä, jos vielä jaksatte yhden, niin olisi kiva kuulla Duha sinun ajatukset vielä, onko sulla aikaa kertoa vielä, mikä on sun mielestä? Joo, mielestäni, että kesä on ihana, koska siellä on aurinko ja pitkä päivä. Joo. Joo, mikä on sun suosikkitapa, mitä sä teet kesällä? Joskus menemme merelle. Joskus joo, menemme hoplopin lasten kanssa tai menemme luisteikkimaan. Joo. Koska aina Joo. lapsi haluaa leikkivät ja tehdä monta asiaa. Joo. Joo, ja kesällä se on jotenkin paljon helpompaa tehdä Joo. lasten kanssa asioita, kun Joo. ei tarvi aina pukea niin paljon. Ja... Ja on lomalla, niin tämä on tosi kiva asia. Joo. Joo. Lomalla on kivaa tai loma on mukava asia. Joo. Hyvä. Joo, kiitos. Toivottavasti mä en tänään pelästyttänyt teitä. Mä otin vähän noita puhekielen juttuja tuohon, kun se sopii tähän teemaan hyvin. Joo. Mutta Kiitoksia kiitos. paljon. Kiitos Kiitos, kun paljon tässä teille. olit Ei, kärsivällinen opettaja. Kiitos paljon. no en nyt tiedä kuinka kärsivällinen, mutta katsotaan. Jos teillä on myös jotain ideoita, jos on ideoita, mistä haluaisitte keskustella, niin voi laittaa mulle, jos haluatte. Niin nyt tänään puhuttiin lomasta ja kesästä. Katsotaan, mitä sitten ensi viikolla. Oikein Moikka. hyvää Kiitos, viikonloppua. moi. Mitäs Kiitos, samoin. tehtäisiin? Samoin, kiitos. Kiitos. Moi moi ja Remialle myös. Oletko sä vielä bussissa?